Moro, Sosmasterus tässä terve. Ensimmäistä kertaa kameran edessä ja pitkästä aikaa uutta videoa. Tosiaan viime video oli silloin joskus viime vuonna, joskus kesäkuussa, kun se oli tuolta VSN Meetistä. Et siitä on nyt hetkinen aikaa. Niin nyt pitkästä aikaa uutta videoa. Ja tosiaan, tämän videon ideana olisi mennä tonne otsikon mukaisesti Proper Dropperseihin, eli tietää mikä se on, mutta sanotaan sen verran, että tuommoista äänenpainekisailua, melkein ihan pirusti passoautoja siellä ympäriinsä. Ja tosiaan kisaillaan, että kenellä soi lujiten eri luokissa. Mitä nyt siinä on Extreme, Wallet Blows, sitten on konttiluokkia BB1, BB2, BB4, BB6 ja BBX, vai miten ne nyt meni ne konttiluokat. Ja sitten muistan, että oliko siinä jotain muita luokkia vielä lisäksi. Sitten tosiaan mennään sinne Proper Dropperseihin, se on finaali ja sitten tosiaan se on Seinäjoella, että täältä on pikkuinen matka täältä Turusta sinne, mutta tosiaan mennään pienellä kaveriporukalla sinne 4 hengellä sinne yhden auton kanssa ja sitten katsotaan. Mä en varmaan sit matkalta ota mitään videoa, ellei mä otan jotain kuvituskuvaa, en tiedä. Tosiaan sitten paikan päältä mä vähän kuvailen noita eri demoautoja ja sitten ehkä jotain muutamat demotkin kuvaan, että miten soi ja sitä. Ja innolla odottaa sitä Niko Junttilan Transporteria, eli oliko se 12 kappaletta 18-tuumaisia ja kuinka helvetisti siellä oli tehoa, mutta tosiaan lähes 169 desibeliä 25 Hz, niin se saattaa soida. Ja innolla ja kauhulla odotan, että kuinka paha se niin todellisuus tulee olemaan, koska mä en ole ikinä nähnyt sitä vehjettä livenä. Mä oon vaan nähnyt videoita, kun siellä oikeasti niin tuuli liikkuu ja kauhean vitun myrskyt. Joo. Pelolla ja kauhulla ja odotellen, että mitä sieltä tulee. Ja tosiaan mä oon nyt ensimmäistä kertaa tämmöinen niin GoPron edessä, niin mua jännittää aivan saakelisti. Tämä niin käsi tärisee hiukan tässä, mutta onneksi on ehkä kuvaavakat sen verran hyvät, että sitä ei ehkä huomaa videolla, mutta tosiaan. Vähän jännittää, mutta kyllä tää tästä. Mutta joo, tosiaan kello on nyt 7.30 ja noin vartin päästä mun pitäisi olla tuolla tapaamispaikalla, mistä mut napataan kyytiin, niin ehkä mun pitäisi alkaa pikkuhiljaa mennä sinne päin, että kerkeen kyytiin. Joo, eiköhän tästä siirrytä Seinäjoen kohde. Moro. Ai niin, ja sekin unohtui vielä tuossa äskeisellä klipillä mainita, että mun kaveri, jonka autolla mennään sinne niin kuin Proper Dropperseihin, niin hän on myös kisaamassa siellä ensimmäistä kertaa. Ehkä se on vähän höntsä kisailua, että hän on nopeasti rakentanut vaan tuon buildi, joka soi suhteellisen lujaa, niin mitata, että paljonko lähtee desibelejä. Se on periaatteessa leikkimielistä, että ei siinä niin kuin pitkälle päästä, mutta kuitenkin hän on kisaamassa siellä ja taisi olla, että hän pääsisi tuonne BB6-luokkaan. Eli hänellä on 2 kappaletta 18-tuumaisia ja 21-kiloinen Stetsonin lankku siellä kontissa. Et kyllä se soi ihan hyvin. Ja tosiaan kotelon litroja mä en muista, mutta se on tosiaan 21 hertsinen viri, mikä siinä kotelossa on, jos mä oikein muistan. Et sellaista. Ja tosiaan se 21-kiloinen Stetsomi, niin semmoinen hauska fakta, että sillä on historia, koska se on Juho Jyrkän niin kuin Turtleswagonista. Eli siitä ihan saatanan kivasta laitteesta, mikä nyt on asetettu pitkälle levolle. Ainakin mitä viimeksi kun katsoin video, että se asetettiin levolle ja purettiin kaikki vehkeet sieltä. Et tosiaan Juho Jyrkän Turtleswagonista vahvistin. Että sen verran hienoa tarina silläkin vahvistamalla. Tosin auto, mihin se on päätynyt, niin se ei ole ehkä ihan paras. Mutta joo, nyt mä tästä lähden. Mun kyyti on saapunut jo ja mä kävelen täällä. Tässä varmaan vähän pidentää askelia sitä rataa.
Ei jumala. Täällä on vittu kaikki tämmöset ryyppy. Täällä on tämmöset kaikki ryyppyt. Jutut ja ei saa. Perusmatkailuauto. Matkailuauto. Retkiauto ehkä ennemmin. Ei kun perhonen. Pervonen. Aivan. Toi on kyllä aika raju tuo crossipyörä tuo tarpeen. Mikä toi keskikojelaukas? Joo. No. Tuolla on niinku tilaa 2 crossipyörälle vaan. Ei vitu kuormaliinolla ovet auki. Kehtaako kameran kanssa mennä vittu edestä? Katsotaan kuinka paljon repeää meni. Pääsin perätä kuvaa kortterin sisälle. On nyt niitä pultteja, mitkä pitää se oven kiinni. Jesus. On tää kyllä livenä ihan saakeli paha. Oho. Onneksi mulla on aika hyvä muistokortti. Tässä pystyy ihan putkeen kuvaamaan kaikkea. Kuinka iso kortti? 256 gigainen. Mä pystyn kuvaamaan päälle 10 tuntia 4K-videoa. No 30 fps mä kuvaan, että se on vähän sinemaattisempi. Sanotaan, että akku loppuu kesken, mutta no... Eikö sitä pysty kuvaajalla taas samaan? Pystyy. Sitä varten pystyy timelapseen kuvaamaan. Totta.
On se syöpyy. Joo. Nyt näyttää jollain niinku... Se on takaselkä noin. Okei, mä näen tonne. Häh? Niin, sinne siis. Sama oli äsken mulla. Moi. Moro. Moro. Pystyykö kuvaa sinne? Ha? Pystyykö sinne kuvaamaan? Joo. Mieluiten jos ei mua kauheesti. Joo. No joo. Millainen setti tää on? Siellä on Sundownin Nightshade V3 18-tuumainen kutosen pämppärissä. Okei. Siellä on 3D-printattu ovaali takaportti ja tuo vaneriportti edessä. No niin. Sitten täällä on suljetut 22 litran laatikot 12 tuuman mideillä ja niillä on joku 500 wattia per 6 tuuman suljetut keskarit ja sitten kompressiodriverit 3D-printatuilla torvella. No niin, ihan asiallista. No. Kaikki on ihan säädetty Helixin DSP:llä ihan suoraan. No niin. Tulee SQ:ta. Olisiko seuraava? Tästä takaspäin ja loppukunto. Kameran kanssa ei. Niin. Mennään tää kippo ensin. Joo. Ei se oikein tykkää. No 44 pinnaa, niin kyllä sillä pääsee hyvin. Tää on joku vakio CRV. Tai on täällä jotain. Hyvin pikkusta SDtä ja... On tuossa yksi elementti. Joo. Tai 2 perää. Joo. Ja johto helvetti. Joo, näköjään. Tää on aika maltillinen. 12 kilonen. No joo. Ja on ihan kivat kaapelit 70. Sitten se euro. No okei, tää on jotain. Täällä on niinku kytken. Tai... Joo. Vähän akkua ja kunnon häkkiä. No niin. On muuten ovikahva.
keltaiset helmat on kyllä tässä Jonin autossa kyllä vähän eikä tämmöset. Katsotaan tuota mopo-autoa, ei sit ollut kun tätä viedä. No aika mopo-autoja molemmat on. Onko Jonin puntu? Niin mä hau.
mind, there's no way to escape. Da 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 da, they got me. Anytime, anywhere, my mind in the air. Da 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 da, surround me. They surround me. Surround me. Anytime, anywhere, my mind in the air. They're waiting for me. They're calling on me. No nyt sä menet. Attention!
minä saat huppari vaan itsensä. Voin mä sen. Puhelimet näppi. Joo, mä voin ottaa sen. On selkeä paikka. Joo. Onpa sulla on Joo. Elää koletti. Hetsissä niin jollakin lentoyhtä 50 ja 20. Kuultu tossa yhdessä kohtaa, että Sä olet jossain huomaa tähden lennon niin. Toivoa voit silloin mitä vaan. Yöllä ylös taivaalle mä pyynnön uskoisin. Kävisivät pian tulemaan. Tuuli tuule sinne missä muuseni on. Leikki hänen yksin vaan.
sijalle 4 Ville Kriikkula tuloksella 129.022. Otan sen Villellä. Sitten kolmas sija Filip Rönko tuloksella 103.448. Sijalle 2 Roni Siistonen tuloksella 103.9294. Ja ensimmäinen sija Lars ja Tiina Team Low and Loud. 141 Sitten PB4-luokassa meillä on ollut 7 osaottajaa. Ja 7. sija Joonas Brugvik tuloksella 103.7466. Kuudes sija Niko Hänninen tuloksella 103.7822. Viides sija Niko Hokkanen tuloksella 103.9744. Sitten 4. sija 103.9772 Tiina ja Lars. Black Friday tarjouksesta ostin 2 ja sitten 3. sija Jani Harsunen tuloksilla 147.68. Kolmas. Toisella sijalla Niina Turppo ja se on Suomen toiseksi paras tulos ja se on 147.432. Ja ensimmäinen sija Oskari Knuutila Suomen parhaalla tuloksella 104.9204. Sitten PB6-luokka ja siinä kolmanneksi soitti Teemu Hyyppä tuloksella 104.406. Ja toiseksi Ami Viitola tuloksella 104.6796. Ja ensimmäinen sija Miika Kytömäki tuloksella 104.7878. Sitten PBX-luokka, missä meillä oli 4 kisaajaa. Ja neljännelle sijalle Markus Kumpulainen tuloksella 104.2462. Ja kolmanneksi Juho Hirvelä
149 714. Toiselle sijalle tuli Keijo Keskinen tuloksella 150 128. Sitten taas vaihteeksi kuolla maailmanennätys lukemalla Jake Kahra tuloksella 105. Ensimmäistä kertaa koskaan mittausisä. Ne tekee toisen paperin, kun tässä näkee paremmat luvut. Joo. Tosiaan eka kertaa mittaamassa pystysti tuli. Sitten Novaan luokka. Meillä on ollut siinä 6 osaottajaa ja 6. sijalle Mikko Alanen tuloksella 148,58. Paljon helpompaa. Eikä vittu. Ja 5. sija Jouni Lassander tuloksella 142,36. 4. sija Veeti Puurunen tuloksella 104,3524. Sitten 3. sija Teemu Koivisto tuloksella 105,287. Toinen sija Sami Hautanen ja Suomen toiseksi kolmanneksi kohdalla tuloksella 105,4942. Sitten ensimmäiseksi ja Suomen kovimmalla tuloksella Tino Karppeliini tuloksella 105,611. Ja Valle 6K-luokassa meillä oli 1 osaottaja ja ensimmäiseksi sijoittu Elias Orava tuloksella 105,4818. Ja Suomen vieneksi kovin tulos. Eikö 4? Minäkin! Oli mitä oli. Ei toimi päin. Sitten Valle plus luokka ja 5. sija tuloksella 141,492 Tommi Aura. Me saa olla tekö tämä ilta. Markania tänne ei voi mennä. Tässä saa vähän isommat rinkin mitä siitä äsken. 4. sija Joona Jaakkonen tuloksella 105,437. Kolmas sija Jonathan Forssell tuloksella 105,458. Toinen sija Robin Eriksson tuloksella 105,7438. Ja ensimmäinen sija Antti Herronen tuloksella 105,938.
Tulos oli 106,7,528. Sitten meillä oli Timpalla täällä semmosia spesiaalipalkintoja. Ja täällä on paras savustaja. Ei ollut hajottaja, vaan savustaja. Kuka savusti parhaiten? Nikolas tuossa joku. Jonas Krugvik. Elistä! No niin. Elikkä täällä on tämmönen kuin paras show tässä tontilla. Mikä auto piti parhaan show teidän omasta mielestä, niin mennään huutoäänestyksellä. Se on kaikista huonoin mahdollinen vaihtoehto, mutta paras tähän porukkaan. Jos annetaan kättä, niin niistä sun pitää. Yleensä nää huutaa. Kello oli paras show tontilla? Kuulemma harmaa kätty. Eikö nämä muka saa ääntä pihalle? Pitää kun viettää itselle vai? Jääpä voittaa näköjään. Niin kuka piti parhaan shown tossa? Kuka veti musiikkia ynnä muuta? Ei niinku... Yleensä pohjalaiset puhutaan niin saatanasti ja nyt on kaikki niinku Aapisen laidassa. Ei jaeta sitä. Kannattaa jonkalla taas kädenvääntä, kumpi voitti. Joo. Hei, käykää muuten ostaa vielä makkara, niillä varmaan on siellä vielä jotakin, niin käykää ottaa kioski tyhjäksi. Anyway, täällä on paras show-palkinto, tämmönen pokaali. Aina pitää olla jotakin erilaista. Niin, kellekä lähtee? Importiautolle. Importin autot meni jo. Se on paikan päällä olleet. Niin. Me ei voida sille mitään, jos 5 kilsan päästä lähetettiin tekstiviesti, että hei, saako toivoa oman biisin? No, se sai toivottua biisin ja 5 kilsan päästä se kuunteli, vittu kuuluu hienosti. Mutta tää on sitä basson soittaa parhaimmillaan. Ei jaeta sitten, viedään kotiin. Ei mitään, pitäkää hauska loppuilta, soittaa vielä vähän bassoa ja ruvetaan tyhjämään. Ai niin joo! Meiltä Sarkolta on joku 250 € lahjakortti. Niin mitä sä sanoo? Robinhan ne on kaikista eniten. No onhan se tästä tietysti yrittänyt soittaa epätoivoisesti tuolla volkkarilla. Niin annetaanko tää Robinille tää vokaali? Kyllä! Tää ottaa kotona pieni kitsin ja soittaa ensimmäinen luja. Ole hyvä. Meillä on tää arvotta. Meillä on nimet laatikossa ja... Pannaan tuolta nurkalle. Mä oon yrittänyt sekoittaa, niin katsotaan mitä siinä lukee. Sillä ei voi mitään, se on se minun neuvo. Larssi. Tää lukee Larssi. Kyllä. Kiitos, kiitos. Kiitos. Ei mitään. Ensi vuonna vedetään sama homma, mutta vedetään vähän isommalla sykkeellä vielä. Kiitoksia, että paikan päällä. 33 oli osallistuja, se oli tälle kaudelle isoin kisa ja viime kaudellekin kanssa. Tästä lähin niin 30 tavoitteeksi joka kisahan, niin tää lajikin pääsee vähän kasvun puolelle. Ei mitään, kiitoksia mun puolesta. The Elder Scrolls told of their return until the time after Oblivion opened, when the sons of Skyrim would spill their own blood. But there is one they fear.
Believe they even exist. And when the truth finally dawned, it dawned in fire.
pikkuhiljaa kohta kotiuduttu Proper Droppersista. Oli aika erilainen päivä, kun ensimmäinen kerta kun ikinä mä käyn missään tommosissa demopäivillä katsomassa, että niinku oikeesti kovia soittoautoja. Et sillä aika kiva uusi kokemus. Tosiaan kaverin auto tuossa mittailtiin ja päästiin PBX-luokituksen top 2 ja saatiin palkinto. Ja sitten Ja sitten tosiaan tavattiin Jonikoa. Ihan niinku fanipoikina kaverin kanssa oltiin kuuntelemaan hänen autossa ja siellä meni ambulanssi. Tosiaan ihan fanipoikina oltiin kuuntelemaan Jonikoon autoa ja sitten Joniko oli myös kuuntelemassa sitten kaverin autoa ja jopa kehuu sitten sitä, että ai että kun kaveri oli kyllä ihan innoissa iloisena siitä, kun vähän sai kehuja. Mutta tosiaan oli mahtava kokemus ja tällä hetkellä tosiaan kello on 2 yöllä, kun mä oon tässä kävelemässä kotia kohden. Että vähän sen tässä niin meni myöhäiseksi, mutta sellaista se on, kun palkintojen jako on kello 20 jälkeen ja sit palataan niinku Seinäjoelta. Menee ensin niinku vähän tonne toiseen suuntaan, Uudenkaupungin suuntaan ja siitä sitten vielä Turkuun, niin kyllä siinä niinku matkan kestoa sitten on sen mukaan. Ja mulla nyt käsi tärrää tässä ja suun pielet kaikki väpättää, kun täällä on ihan pirun kylmä. Siis täällä on joku 3 vai 4 astetta niinku plussaa enää ja mulla on niinku teepaita ja huppari tässä, niin vähän alkaa kieltämättä palelta. Mut tosiaan tässä näin kävelen kotiin ja varmaan menen suoriltaan tässä sitten nukkumaan päin ja sit tosiaan huomenna on sitten uusi päivä ja seuraava agenda heti aamusta, niin joo, oi voi. Kattellaan. Mä tästä pikkuhiljaa alan editoimaan omaa tahtia tätä klippiä tästä sitten YouTubeen kohden. Et sen näkee, että kuinka kauan nyt videossa on kestänyt, kun mä merkkaan videon otsikkoon Proper Droppersin päivämäärän ja minä päivänä sitten todellisuudessa tulee, niin se kertoo sitten, että kuinka kauan meni editoinnissa. Hehe. Oi voi. Mutta ehkä mä tästä nyt pikkuhiljaa alan lopettelemaan tämän YouTube-videon ja kiitos, jos saksaa nyt katsoa tänne asti, että palaamme jossain kohtaa seuraavan videon parissa. Saattaa olla joku miittivideo, en tiedä. Moottoripyörän esittelyvideo. Voi olla. Katsotaan mitä keksitään. Mut joo, se olisi moro.